35? Shh! Et saa sanoa sitä ääneen. Hävettää niin kovasti. Kun on naimisissa, ei ikänsä tarvitse hävetä. Hävettää vaan. Hävettää se, että aika kuluu. Kuinka sitä vanhempana ilkeä eläkään, kun nyt jo alkaa olla aivan mahdoton? Mihinkä mahdoton? Rakkauteenkin. Siitähän aina on kysymys. On toki muustakin. On. Rahasta ja rakkaudesta. Kun on naimisissa, saa rakkautta yllin kyllin. Saa, mutta minkälaista rakkautta? Rakkautta ilman hienompia tunteita. Miehesi on kuitenkin uskollinen, eikä se ole vähäinen asia näinä aikoina. Tietysti on uskollinen. Se nyt enää puuttuisi, että hän ei olisi. Mutta kun vanhenen, millä hänen sydämestään kiinni pidän? Toista on sinun. Sinulla on työsi. Mikä työ? Näyttelemisesi. Pilkkaatko sinä? Voihan sinusta vielä tulla oikea näyttelijätär ja voit päästä oikeaan teatteriin. Minä olen ajatellut jättää koko taiteen. Ei se kannata. Rakkaus joka paikassa muualla on tuottavampi kuin rakkaus lavalla. Parasta on sitten, että järkevästi hoidat asioita ennen kuin on liian myöhä. Miten järkevästi? Laitat itsesi. Kenen kanssa? Kenen kanssa tahansa. Onhan maailmassa vielä miehiä. Sillä onhan tämä elämä kuin selvää kauppaa. On jotakin järkeä tässä järjettömyydessä. Saada ajoissa itselleen mies, joka elättää, joka pukee, jolta nauttii kuin eläkettä koko ikänsä. Ja miksi? Kahden pienen sanan tähden. Mitä puhut? Mies on aika mitätön. Ensiksi hän ei ole viisas, sitten hän on yksitoikkoinen, sitten hänen tunteensa eivät ole juuri minkään arvoiset. Mutta häntä ei ole hyljeksittävä. Häneltä saamme eläkkeen noista kahdesta sanasta. Sano. Rakastan sinua. Sanoita vaan itsellesi nuo sanat, äläkä sitten koskettele enää koko kysymystä. Ellet omia pyyteitäsi varten. Sanota ne vaan. Sillä ei ole varaa olla ilman noita sanoja. Ei ole varaa uskoa niihin, ei ole varaa pitää niitä tosina, mutta ei ole varaa pitää niitä valheinakaan. Ei ole varaa? Ei! Sillä sehän on rahakysymys vain. Niin, raha. Niin, raha. Sen ympärillähän saa ajatus aina pyöriä. Onneni. Ei. Sieluni autuuden rahasta myysin. Ja eikö sitä ole tehnytkin? Jokainen. Tietysti sen olen tehnyt. Jokainenhan sen tekee. Olen ajatellut koko tilani. Ja kaikkien naisten tilaa. Ja koko yhteiskunnan tilaa samalla. Tyydyttääkö tuo myydynkään naisen asema ihmistä? Mikä on rahapalkkani? Katso mikä asu. Pusero paikattu, hame iän ikuinen, kengät rikki. Kumpa tietäisit, missä alennuksessa ja kurjuudessa päiväni kuluvat? Samahan se on kaikilla. Ei kaikilla. Kuuluvatpa jotkut elämän kuin viimeistä päivää. Mutta voi miten mielelläni minäkin kuin viimeistä päivää eläisin. Mutta vakavasti, katso minua. Pukeeko tämä köyhyys, tämä synnittömyys? Miehesi tekee kuitenkin voitavansa. Tekee konttorityönsä, mutta voisi itsekin keinotella. Hän on liian rehellinen keinotellakseen. Rehellinen? Haha! Teeskentelyä kaikki. Väärää sivistystä vain. Toiset saavat itkeä, kun toiset saavat nauraa. Toiset elää ja syntiä tehdä. Ja toiset elämättömiksi jäädä. Vai Jaakko rehellinen? Hänellä on kuitenkin moraalia. Niin, moraalia hänellä on. Jos maailman historia ja sivistyskanta muuttuisi, valtakunnat valtakunnan nielisi, uusi moraali vanhan suunsa söisi. Ja muut ihmiskunnan käsitykset, jos 100 kuperkeikkaa tekisi, niin Jaakon ei. Jaakon moraali istuu hänessä lujana kuin katikulta kalliossa. Oh, mutta oi! Miten ihanat kengät sinulla on! Paljonko maksoivat? 180. 180? Miten kamalaa! Ja miten turhaa! Mutta niin ihanaa! Milloin saisin minä sellaiset kengät? Joista paistaa olon ylevyys, puutteen ylenkatse, rahan huumaa valta. Milloin
Eikö koskaan engen? Enkö? Jos sinulta kengät puuttuu, niin ei sinulta miestä kuulu. Tosiaan. Enkä pidäkin miehen kuin kengät. Ja jos asetetaan ajan vaatimukset, niin onhan Jaakko ihan hyvä mies. Eikö olekin? Epäilemättä. Olisit sinäkin hänet ottanut ja ehkä hänkin sinut ottanut, ellei minuun yhtynyt. Onko hän sanonut mitään? Sinä olit rakastunut häneen, mutta sinun rakkautesi ei ollut vaarallinen. Ei. Onnea, onnea sinulle, Edith. Minulla on pieni lahja sinulle, vaikka en tiedä, onko se itseltäni vai isännältä. Lahja? Axel Someroltako? Mikä? Olen jotakuinkin utelias. Sano ensin, rakastatko minua? Jos on Axel Somerolta, niin pitääkö minun häntä rakastaa? Veitikka. Näitähän lahja. Ei, kun sanot sen. Sano huula, niin nähdään lahja. Sano. Lapsellista. No rakastan. Sano paremmin. Rakastan sinua. Näytä se. Se on oikein. Lapsellista. No rakastan. Ensiksi siksi, että sinä olet tyhmä. Toiseksi siksi, että miehen pitääkin olla tyhmä. Kolmanneksi siksi, että koko rakkaus on niin tyhmää. Ei, siksi, että se on ihanaa, oma pikkuvaimo. Näytä nyt lahja jo. Ei se ole kain vähäinen. 2000 markkaa. Minulle. Sinulle. Tällainen raha minulle. Ei kai. Se on narripaperia vain. Kaikki raha on narripaperia vain. Kiitos. Rakastan sinua ikuisesti. Ja minä sinua. Olen niin onnellinen. Maailman miljoonista en tätä onneani möisi. Möisitkö sinä, Edith? Miljoonista. Tajuatko sinä, mikä miljoona on? Teidän liikettänne kuuluu kovasti luonnistaneen. Monesko miljoona Axel Somerolla lienee sotasaalista? Sanoitko, että Axel Somero itse nämä rahat teit lähetti? Saanko tehdä näillä mitä tahdon? Ei kultaseni. Sälytä sinä ne vaan, lapsi. Kun rikastutaan ja säästetään, nostetaan omat huoneosakkeet. Säilytä sitten itse omat rahasi. No ne on sinun. Huoneita varten. Pikku kotia varten. Kun sanoin Somerolle, että pistäydyn syntymäpäivä kahvilasi nyt, sanoi hän, että hänkin halusi kupin kahvia. Ja kysyi, saisinko hän pistäytyä täällä. Tervetulemaan, sanoin. Oliko se pahasti? Tuleeko hän tänne? Ja minä olen tämän näköinen. Hävettää tämä köyhyys, tämä puute. Sanoin nähneensä sinut toisen päivänä kadulla ja sanoi, että olet kaunis kuin metsäruusu. Kuulitko, Liina? Niinkö sanoi? Varo itseäsi, hän on huomannut sinut. Kaunis kuin metsäruusu. Miten kömpelösti sanot? Se Axel Somero kuuluu olevan hirveä viettelijä ja kyynikko. Kevit mielistä, että naiset sellaisesta pitää. Pitäisit itsekin. Eikö sitä kyynikko saisi olla? Rakastaako kyynikko vähemmän kuin rakastaa? Häntä on vaikea vastaan rakastaa. Hän on kuitenkin vain keinottelija. Mitä pahaa siinä on? Rahalla kun nostetaan koko elämä. Ei rahalla saa kaikkea. Se näyttää vaan siltä. Saa. Kaikkea saa rahalla. Kaikkea. Ei rakkautta. Saa. Jos hän olisi minun, en muuta pyytäisi. En miljoonasta häntä möisi. Möisi. Mutta taitaa hän tottakin olla hyvä mies. Kadehdin minua. Kadehdittavat minua kaikki maailman naiset. Joskus olen niin onnellinen, että unohdan, etten ole onnellinen. Hävisin kuitenkin tässä kaupassa. Kerronko, mistä minä haaveilin ennen? Oli olevinaan 2 tietä, joista minun piti valita toinen. Ja toisella minusta tuli kuuluisa näyttelijätär. Lasken maailmat jalkojen juureen ja saan valita rikkaan rakastajan. Ja ajattele, minä valitsen tämän rakkauden tien, tämän kaidan polun. Ja sanotaan, että kaikella me kauppaa käymme. Rahaan rakkautemme myymme, ettei meissä ole moraalia. Ei moraalia. Tietävätkö ne, jotka niin sanovat?
Mitä köyhän naisen moraali voi maksaa? Mihin hintaan se voi kohota, jos sitä ylellisyytenä pitää? Ja tuon samaisen moraalin tähden kannan sen valhevaatteita vaikka kuolemaani saakka. Ja tekeekö se minut oikeastaan sen altuammaksi? Tukussa! Tukussa sitä myydään koko elämä. Myydään koko ihminen ruumiinen ja sielullinen eniten tarjoavalle. Sitä se on avioliitto. Vapaaehtoisesti sitä saa. Ja elävänä astua omaan hautaansa. Näin vähän juhlallisemmasti. Oi, miten kamala. Ihan hävettää, että olette tuhlanneet minuun näin. Elä ole milläänsäkään. Ei siinä mennyt kuin 10 markkaa. Ajattele, mitä sillä olisi saanut. Niin pieni raha ei meille enää mitään merkitse. Eikö merkitse mitään? Ei enempää kuin 5 penniä eilen. Äiti on rikas. Siis. Minullapa on uutinen. Ajatelkaa. Jaakko oli saanut 2000 isännältään. Saanut? Noin vaan. Sittenhän sinun sopii ruveta keinottelemaan. Ei äiti, rahoja ei saa käyttää. Vahinko jos eivät tuota mitään? Äiti ymmärtää raha-asioita. Hän on alkanut keinotella. Mitä? Keinotella. Keinotella? Onko täti keinotellut? Eikö hänestä näy päältäkin, että hän tuhlaa jo ensimmäistä miljoonaansa? Niin siunattua, että olen saanut elää tämän sota-ajan. Niin siunattua se kurjuus ja puute, joka tähän muutokseen johti. Sillä mikä paremmin kuin puute saa ihmiset ajattelemaan. Kerro. Aloita siitä. Tuli toissapäivänä karhu minua vastaan. Nyt arvaan, karhu kosilahjaa. Äidiltä! Se ei olisi valtioviisasta. Olenhan itsekin täysikäinen kohta. Ja voit siis itsekin kosia. Sen teinkin, kun mieleisen miehen näin. Tuli toissapäivänä karhu minua vastaan. Neuvokaa minulle, herra karhu. Neuvokaa, miten köyhän vaimon on paras tehdä tähän maailman aikaan. Raha ei ole, työtä ei ole, syömään ei pääse. Isällä ei ole ollut valokuvaustarpeita pitkiin aikoihin. Niin, ja väkiä käy paremmissa liikkeissä nykyään. Niin. Parempia liikkeitä ei ole kuin meidän liikkeemme lahjan kanssa. Sanoin karhulle senkin, että oli väärin pakottaa lahjaa ainaiseksi isän apulaiseksi, palkattomaksi työläiseksi. Minä olen isän apulainen, minä en palkkaa tahdo. Kaikille sinä kotiolot paljasta. On minusta karhu on kuin oma poika. Niinpä hän kysyi, millä me elämme. Sanoin, ettei tässä juuri eletty, jo kuolemaa tehtiin. Hän kysyi, eikö teillä ole millä alkaa? Ei. Luvalla sanoen, ei mitään. Meillä on mitä muillakin. Meillä on elämä, terveys ja järki. Järki meillä on jäljellä. Sitä ei voi siltään syödä. Sillä voi hankkia syötävää, kun on hätä. Olisit sitten hankkinut. No en tiennyt, että on niin hätä. Teen voitavani. Naitan itseni ensitilassa. Shhh, ei ole niin hätä. Mihin isä sitten jäisi? Sanoin karhulle, että onhan meillä tosin 2 osaketta huoneesta, mutta nekin ovat jo tyhjät. Sehän on mainiota, hän sanoi, ja otti osakkeet myydäksensä, ja iltasella ne olivat jo myynyt. Hän osti toiset osakkeet ja myi nekin, ja nyt on tiedossa eräs edullinen sijoitus. Kohta hän tulee tänne, hän tulee kohta. Ui kauheeta, miten te uskallatte? No, minulla on nyt puhdasta 8000. 8000! Kyllähän kasvoi. Jos ne vain olisivat oikeita rahoja. Siinäpä se. Oikeita ne eivät ole. Eivätkö ole oikeita? Ihan olivat 1000 markkasia. En ollut ennen 1000 markkasia nähnyt. Vääriä. Ihan kaikki vääriä. Vaan etteikö pankki niistä vastaa? Koko tavara on väärää. Mitä ne pankissa tietävät vastata oikeasta ja väärästä?
Ajatellaanko siellä mitään muuta kuin rahaa? Rahaa! Kumarrutaanko muuta kuin kultaa? Näetkö sinä siellä sen kultaisen vasikan äiti? Ei siellä sitä ole! Mikä siellä on jumalana? Mikä muu se näitä keinottelijoita auttaa? Ei kantanut noin vain äidillekin heti 8000? Sehän tuntuukin pahalta. Ihan synniltä. Synniltäkö? Sanottiinhan ennen, älä tapa. Ja nyt tapetaan sodassa enemmän kuin keritään. Syntiäkö? En tiedä. Tiedän vaan, että jos en syö, kuole nälkään. Ja jos ei ole mitä myödä, ei ole mitä syödä. Siinäpä se. Poissa on nyt se rauha. Poissa se idylli, jossa ennen elimme. Idylli? Juu, pappa. Idylli. Onhan se idylliä sinun mielestäsi, mutta onko se idylliä minun mielestäni? Ei minulla ole ollut aikaa ajatella sellaista. Olen ollut alituisessa tuskassa ja hädässä. Olisit hätäillyt vähemmän. Ja antanut kodin hajota. Pitihän minun saada teidät naitetuksi kerta. Olisinkin tiennyt tämän sodan. Olisi Eerit saanut pysyä pitempään kotona. Erehdys! Eeritin naimisella ei olisi ollut mitään kiirettä. Ja kun minulla on kiire, pidän huolen itsestäni. Tyhmyyksiä! Minä en mennyt avioon toimeen tullakseni. Minä en nainut rahoja. Naitpas, vaikka niitä saanutkaan. Otin varmimman kaikista tutuista ihan tavallisen tavan mukaan. Älkää unohtako rakkautta. Mitä rakkautta? Mitä te valehtelette aikaihmiset? Mitä te valehtelette aina? Jokainen laskee, että minkä asemaan saa naimisiin mentyä, niin menee sitten parhaimmalle. Onko se rakkautta? Eikö se ole eläkettä? Valehtelevat aikaihmiset valehtelevat. Enhän vain häiritse. Harhu! Ette mitenkään! Ette mitenkään! Onnistuiko kauppa? Kyllä! Sain osakkeet ja minulla on niille ostajakin. Kuinka paljon sä saa ne myytyä? Mistä saa? 25 000! 25 000! Onko se rehellistä kauppaa? Hyvä neiti! Tai ei tietenkään ole rehellistä kauppaa, mutta onko se lain varjon alla sallittua lain suojaamaa koirittua? No, miten sinä puhut? Tämähän on kauppaa! Onko tämä kauppaa? Epäilemättä! Sillä äiti ei saa tehdä väärin muuta kuin lain mukaisesti ja lain suojaamalla tavalla. Epäilemättä! 25 000! Ei, silloin vaadin minä avioeron. Isä! 25 000! 25 000 tuntui, kun tämä olisi unta. Herra Karhu, neuvokaa meille muillekin tie rikkauteen. Niin, neuvokaa! Mikään ei ole nykyään sen helpompaa. Keinotteletteko te itse? Miksipä minä keinottelisin? Minulla niin sanottu on paikka, joten... Ette siis keinottele? Ei, en keinottele. Minä hyväksyn teidät. Saanhan maksaa teille vaivoistamme. Ei, kiitos. No niin sanokseni on paikka, joten minkä tarvitsen, niin aina saan. Me te näytitte ihan siltä kuin pienenä, kun te juoksitte meille ja säikähditte rohkeuttamme. Sain teille aina suuren voileivän. Voileipä ja kahvia. Sitä pitää saada. Odota! Sotkettaa! Minulle myös! Milloin te menette naimisiin? En ole sitä koskaan vielä ajatellut. No, mutta kaikki ne menevät. Kaikki? Onko se hullunkurista? Ei. Sillä se on käytännöllistä, jos elämää katsoo järkikannalta. Epäilemättä. Ja luulen, että jos rakastun järkevästi, ajatellen järkikannalta kunnon miehen, eikä vaan sellaisen, jolla on rahoja. Epäilemättä. Sillä sehän on ihan käytännöllistä, mutta en sillä, että en ymmärtäisi niiden käytännöistä merkitystä ja arvoa. En rikastakaan halveksi. Siinä se kuultiin. Et sinä valintapiirreisi ihan kaikkia sulje. En rikastakaan kiellä onnean koettamasta. Ja vaikka tuohon eteeni rahasäkissä miljoona putoisikin, en säikähtäisi. Sanoisin vaan kiitos, hyvä on. Monesti kuvittelenkin, että minulla on miljoonia. Kuvitelmista onkin rikkaampi ja todellisessa elämässä. Mutta jos painun liikaa kuvitelmiin, niin tukistan vain itseni ja sanon, tule järkiisi jo. Epäilemättä. Minä pidän teistä. Hyvästi! Onko niin kiire? Terveisiä rouva Aamuruusille! Kiitosella tulen sieltä tapaamaan. Enhän kyllästyttänyt teitä. Ei. Minä epäilemättä hyvin. Minäkin epäilemättä hyvin iloinen. Nyt minä tiedän sen. Mikä? Hänet minä otan epäilemättä. Sä olet hullu. Nythän hänet vasta ensi kertaa näin. Mutta se riittää. Sillä kun olin pieni, en häntä nähnyt kunnolla. Hän oli suuri poika, mutta nyt näin. Ja sen takia minä häntä rakastan. Minä rakastan. Älä noista hulluksistasi muille puhu. En muuta kuin asianosaisille. Tämäpä yllätys. Tervetuloa.
muotivaatteiden saanti on hyvin vaikeaa. Sen tähden myin liikkeen ja arvelin muuttaa tänne. Tuntas nää olet kasvanutkaan kauniiksi ja suureksi. Ihan totta, suureksi. Olen täysikäinen kohta. Ja se on hauskaa. Tavattoman hauskaa. Tämä elämä kun on sellaista, yhä edelleen se yllättää. Joku yllätys sillä aina on. Minä pidän elämästä, kaikesta tästä. Tämä on melkein kodilta, mutta lasta en missään näe. Lasta heillä ei ole. Ikävä, epäilemättä. Se ei ole oikein. On hyvä, ettei niitä ole. Aikakin on niin kallis. Mikä? Kaikki on vaan tilapäistä. Ei mitään vakiintunutta. Ei se sen vakiintuneemmaksi koskaan tule. Äiti! Äiti! Isä! Isä! Syntiä. Siitä nähdään, mihin me köyhät vaimot joudumme ja mitä palkkoja saamme elämän pitkistä kärsimyksistä. Missä ovat säästöt meidän töistämme? Mehän me säästöä tarvitsemme. Hautaanko? Me olemme jo niin vanhoja ja järkeviä, ettei meidän pitäisi tuhlata aikaa tyhjiin riitoihin. En ole niin vanha, ettenkö entisiä muistaisi. Muistaisi, miten sinä tulit meille hyvänä ystävänä. Tulit ja veit minulta sen ainoa, mikä minulla oli. Sinä kiihdyt suotta. Oletko tehnyt sinulle mitään? Sinusta oli nautinto nähdä, miten kaikki sinun rakastuivat ja miten vähäinen meidän välimme oli. Sinä kokeilit ja siihen se meni minun elämäni. No vähän tämä meni. Ajatteletko, ettei se minkään arvoinen ollut? Ihanko itsekin uskot, että toinen voi tulla ja toiselta jotakin ottaa? Voi ottaa ja voi kaikki viedä. Jos olisin ollut rakastunut minun... Kärsimykseni olisi ollut suurempi, sinä sait pitää Hermannin! Minäkö? Sinä! Minä olin hänen silmiensä edessä! Sinä olit hänen sydämessään! Sen oli jäi kotiin! Kaksi huonetta! Ja lapset! Vain huolta niistä! Sinä olet saita sydämeltäsi, eikä sinulla... Ja siksi olet mustasukainen, eikä sinulla ollut syytä siihen! Eikä ole ollut syytä! Ei ollut syytä! Ei ollut syytä! Ennekin jo tästä! Sinä olet komea, Anna. Sinun voisi vieläkin rakastua. Vannokaa, ettei siinä ollut mitään. En sitä vanno. Olihan siinä. Pari pientä suukkoa, joista olet elämäsi pannut, mutta joista sinulle oikeastaan ei ollut muuta kuin puhdasta hyötyä. Aina olet saanut hyödynä päälleni ja pehmittää minua, mies varkaa. Pehmittää kaikki nämä vuodet poloista. Oletko nyt tyytyväinen? Jala viisastua vähitellen. Ei, naura. Naura sinä vaan yksin. Minä en ole voinut erehtyä. Te olette pettäneet minua. Te petätte vieläkin. Elä ikävä Herma, sinä saat hänet. Odota, odotahan vaan. Hyvästi, koska tuotan häiriötä. Elä mene. Herma saa nyt valita. Oletko hullu? Ota toinen, ota omasi. Nyt on minulla varaa puhua. Nyt olen minä vapaa ihminen. 25 000. Niillä lunastan minä vapauteni ja elämäni. Hyvästi! Sinä olet sairas. Hullu tarkoitat? Ei!
Olen vapaa ja rikas. Ja minulla on varaa tuntea ja pitää yksityiset tunteeni. Joko täti meni? Hänellä oli kiirettä. No sepä ikävää. Herra kauppaneuvos! Herra Somero, tervetulemaan! Tervetulemaan, herra kauppaneuvos. Pyydän saada onnitella syntymäpäivän johdosta. Paljon kiitoksia. Saanko esiin? Vanhoja tuttuja. Vieläkö muistatte? Pieni siellä valokuvausatelieri pihan perällä. Minäkin muistan kauppaneuvoksen. Siis syntymäpäivä. Niin nuori. Ja jo syntymäpäivä. Nuorikaan ei voi olla ilman syntymäpäivää. Kahvia pitää saada. Helman tänne! Hienoa, että tulitte. Olen ihailut teitä ja kadehtinut miestänne. Hänelle on suotu onni. Mutta meidän elämämme on hyvin rajallista ulkoisesti. Elämä on sitä, miksi sen tahtoo tehdä. Vain voimakas voi tehdä sen mieleisekseen. Nainen on viisas, siksi hänellä on valta. Olen ihailut teitä. Te tiedätte, että teillä on valta ylitseni. Käskekää, minä tottelen. Teidän puheenne loukkaa. Olen tottunut käymään suoraan asian käsiksi. Se tapa voi olla hyvä kauppoja tehdessä, mutta minä en ole myytävänä. Te rankaisette minua liian kovasti. Mitä olen tehnyt? Sinultahan on edes kahvi ihan lopussa. Ja sokeriakaan ei ole yhtään. Sokeria on vaikea saada. Saanko lähettää laatikon omistani? Ai, se on ihan liikaa. Minua ilahduttaisi. Siksi sallitte kai. Nuo rouva Aaruus on ne nuori itsekin ja tuollainen tytär jo. Kaksikin tytärtä, herra kauppaneuvos. Pitää näyttää tonne. Lahja, tule tänne! Tämä on nuorempi. Nuorempi? Olen täysikäinen. Kohta. Hame on vanha. Sillä niin lyhyt. Onko hauska elää? Ihanaa, epäilemättä. Onko teistäkin elämä yhtä ihanaa, nuori rouva? Elämä? Ei. Hänellä on halu rikkauteen. Neuvokaa hänelle tie rahakasalle, niin saatte nähdä, että haluja hänellä on jos mitä. Niinkö? Se on helppoa. Lahja on aivan mahdoton. En ollenkaan. Herra kauppaneuvos, minullekin sattui onnellisesti. Tuli toissapäivänä karhu minua vastaan. Neuvokaa herra karhu, miten rikastua. Hän neuvoi. Ja nyt minulla on 25 000. Kaunista. Mitä jos sijoittaisimme ne yhdessä? Tulkaa konttorini huomenna. Oh, kiitoksia, paljon kiitoksia. Valitan, että minun on mentävä. Toivon, että pian saan tavata teitä. Kiitos käynnistä. Saavatko kaikki, jolla on selkäranka rahasta, tuollaisen varmuuden ja ylemmyyden? Hänpä ei epäröinyt. Hänpä oli ystävällinen. Mutta eihän nyt kaikkea rahalla saada. Rahalla saa jotakuinkin kaikkea. On saanut tähän asti. Äiti tietää kaikki. Ilman rahoja ihminen ei ole ihminen. Hänellä ei ole oikeutta tuntea mitään. Häntä saa häväistä ja polkea. Hänen täytyy tylsyä, mykistyä, ottaa vastaan joka isku valittamatta. Äiti tietää kaikki. Siksi täytyy toimia. Tahdon rahoja, joilla voi nostaa vapauteni. Siksi pitää kiiruhtaa. Kiiruhtaa, ettei onni livahda tiehensä. Joku vieras meni. No meni. Joudun. Nyt lähdetään. Lähdetään. Tulipaloa sammuttamaan. Hyvästi, Edit. Mihin heillä oli sellainen kiire? Ajattele, äitini on alkanut keinotella.
keinotella. Sepä ikävää. Luuletko minusta olevan hauskaa, että äitini keinottelee ja pyytää neuvoja kaikilta, kuten Karhulta ja Somerolta? No etsikö Somerolta apua? Ja sinä sen sallit? Miksi en? Mitä hän sanoo täällä käynnissä? Ei paljon mitään. Hän tapasi minut kadulla ja sanoi, että oli päättänyt ylentää palkkani. Miksi hän juuri nyt palkkani korotti? Mistä minä tietäisin? Nythän sinulla ei ole niin suurta puutetta enää. Meillä ei ole ollut puutetta. Meillä on ollut varoja sen verran, kun olemme tarvinneetkin. Minusta ei. Minä sanon. Minä en tätä puutetta hyväksy. Se on häpeällistä. Someroko sen ajatuksen tartutti sinuun? Mustasukkainen. Elä kiihdy suosta. Onko se suotta, että omastini kiinni pidän? Mikä on sinun omasi? Sinä olet minun. Millä sinä olet minut omaksesi ostanut ja millä maksanut? Eikö minun rakkauteni merkitse mitään? Eikö minä ole ollut sinun orjasi ja sinun käskyläsi tähän saakka? Onko minulla koskaan ollut varaa ainoakaan vapaaseen ajatukseen? Mitä minun on siis tehtävä? Keinottele! Käytä tämä sota-aika rikastuaksesi. En voi. Saat tehdä se. Teen työtä. Luuletko, että me naiset rakastaisimme juuri sitä, jota leipämme saamme? Ei, kiitos! En tunne sinua enää. Et tunne, kun et ole koskaan tuntenutkaan. Nainenkin tarvitsee elää. Me koitamme vielä. Minä rakastan sinua. Mitä minä rakkaudella? Minä tarvitsen rahaa! Ilman rahaa ei ole kotia, ei siveyttä. Ilman rahaa ei ole hallintakaan rakkautta. Mutta ihmisyyttä on. Missä sitä on? Tässä teidän sodissanneko? Tässä teidän yhteiskunnassanne? Ilman rahaa ei ole sivistystä. Raha on... Sivistys on rahakysymys vain. Minä tahdon tuntea sen vallan. Minä tahdon nauttia ja elää. Sinä olet järjetön. Yhtä järjetön kuin maailma on ollut ja on. Sinä olet. Sopiiko tämä? Sopi mainiosti. Olet mun toinen ihan ihminen. Vaate varre kaunista. Olet muutenkin kaunis. Olet yhä kaunistunut viime aikoina. Olet alkanut katsella minua taas. Siinä se. Niin olenkin. Tunnen onneni yhä täydemmin, että sinä olet minun. Sitä ajattelen aina ja se tekee nyt rikkaaksi. Minulla on tällainen sievä koti ja tällainen sievä vaimo sen vartijana.
Minun luotani et saa pyrkiä pois. Minä en laske sinua. Minä pitelen sinusta kiinni. Minä rakastan sinua. Rakasta? Rakasta vaan. Sille sinä olet minun. Et saa rutistella leninkiä! Anteeksi! Niin kaunista silkkiä. Eikö olekin? Näin sota-aikana täytyy käyttää aina silkkiä. Kestääkö? Koska villatavara on niin kallista. Kestääkö se? Kestää. Siinäpä se. Ja siinä tuntuu niin hyvältä ja puetulta. Eikö ne tule kalliiksi leningit nyt? Ei niin kalliiksi kuin voisi luulla. Ottaahan toki ompelia muutaman markan enemmän, mutta senhän suopi. Täytyyhän hänenkin elää. Tietysti, tietysti. Hauskaa, että olet tyytyväinen. On niin ihanaa, että elämässä on vauhtia. Kertahan täällä on vain elettävä. Se, mikä tästä irti saa, se on irti saatua. Jos huomisesta en mitään tiedä, jos teen virheen ja erähdyn, niin tulevista emme mitään tiedä. Ei. Meidän jälkeemme elävät ihmiset vielä. Sodan ja hävityksen jälkeen järjestyy elämä ja asettaa ankarat velvoitukset ihmisille. Näyttää päämäärät suuret ja korkeat. Velvoitukset. Eikö koti velvoita? Eikö perhe? Eikö vaimo miestä? Velvoittaa. Ponnistamaan ja työskentelemään. Tietysti. Hyvä. Eikö siis mielestäsi ponnista? Mitä tahtoisit minun sitten tekemään? Pyri rikkauteen ja valtaan. Ryhdy keinottelemaan. Kohta on jo myöhä. Taas sinä sitä samaa. Onko sinä ehkä jotain pahaakin? Elämme poikkeusoloissa ja tulot eivät riitä. Ne ovat nyt kaksinkertaiset. Ja menot 3, 4 ja 5-kertaiset. Ja mitä tuloista ja menoista? Onhan kysymys siitä, kuka pystyssä pysyy. Kutka ottavat johdon ja vallan käsiinsä. Raha on hallinnut aina. Ja raha hallitsee edelleenkin. Ei, pikkuinen. Siltä vaan näyttää. Tahdot sulkea silmäsi. Tahdot tehdä kiusaa. Äitikin, vanha ihminen, tietää asioista paremmin kuin sinä. He ovat rikkaita nyt. Me jäämme viimeisiksi. Pitääkö meidän aina elää näin kurjasti? Pitää! Meidän pitää malttaa olla pidättyvästi! Köyhästi! Köyhästi! Minkä tähden? Ihmisyyden tähden! Se on pikkuaista! Alhaista ja typerää! Minä en siihen suostu! Ja minä en voi! Halventamatta itseäni omissa silmissäni, ryhdyä keinotteluihin ja kilpajousun rahaperässä! Saat valita! Minä olen jo valinnut. Minä kammoan keinottelua. Sinä asetut kuin joksikin ylimykseksi, jonka ei tarvitse rahasta mitään ymmärtää! Näin miten raha turmelee ihmisen. Tekee hänet typeräksi, pedoksi ja sivistyksen mahdottomaksi. Minä pelkään rahaa. Raha alentaa ihmisen orjaksensa, ja mitä se antaa sen sijaan? Se antaa meille elämän. Saman rahan tähden teet nytkin työtä aamusta iltaan. Saastutat itsesi, kun myyt itsesi. Sieluni on vapaa. Ruumistani ja taitoani vaan käytän. Ja taidoillasi pystyt vain konttoritöihin. Tiedän, että olet tehnyt Sumerollekin hyviä palveluksia. Ja ihan äskettäin. Kuka siitä sanoi? Sumero itse. Kukas muu? Milloin tapasit hänet? Eilen viimeksi. Tapasit eilen? Taas. Takasin. Onko sinä ehkä jotain pahaakin? Kysytkö sinä minulta, mitä minulle tämä kieltäymys ja teeskentely maksaa? Teeskentely? Mitä tarkoitat? Sitä, mitä sanon. Sinä et tajua, mitä puhut. En tajua. Nainenkin tarvitsee elää. Sinä rakastat toista. Entä jos rakastan?
Nytpä näin sinut. Älä tule. Älä katso niin läheltä. Voit tehdä vahinkoa. Voiko sinulle tehdä vielä vahinkoa? Ei minulle, mutta Leninilleni. Mitä siis tahdot minusta? Pyri rikkauteen. Keinottele. Käytä tämä sota-aika hyväksesi. En voi. Saat tehdä sen. Tuossa on voileivät. Sinulla on kiire. Saatat myöhästyä. Ei tarvitse nyt. Häiritsenkö? Et ollenkaan. Jaakko on juuri matkalle lähdössä. Voisitko lainata minulle 10 markkaa? Kernaasti. Eikö äidillä ole rahoja kotona? Turha sanoa. Turhaa sanomatta olla. Tulee se ilmi kuitenkin. En asu enää kotona. Et asu enää kotona? Mitä se on? Se on sitä, että en. En asu. Niin? Äiti ei tahdo. Hän puhuu. Tiedäthän hän puhuu vaan. Mitä puhuu? Sano suoraan. Avioerosta. Sehän on hullua. Se on hullua. Mitä se on mahdollista? Rahat tuovat huolta enemmän kuin ihminen jaksaa kantaa. Hän on mustasukkainen. Mitä minä? Vanha mies. Mihin minä nyt äidittä pystyn? Minä niin sanoakseni maailmasta mitään ymmärrä. Mistä saada syödä? Kuinka elää? Sepä se. Kun en ole koskaan ajatellut sellaista. Ajatellut vain noin yleiskatsauksellisesti ja nyt hypätään yksityiskohtiin. Mistä löytää leipäpala? Mistä katto pään päälle? Ei. Ihan toivottomaksi käy. Onhan tämä nyt tyhmintä, mitä olla ja voi. Eikö olekin? Saanko syödä nuo voileivät tuosta tarjottimelta? Ole hyvä. Naurettavaa, mitä lahjakin nyt sanoo? Luulen, että lahja ei tiedä tästä vielä mitään. Syö nämä kaikki leivät. Kävi miten kävi. Syö. Kuka täällä oli? Ei paljon kukaan. Äitisi, sinä et saa lainata häntä rahoja. Keneltä saa lainata, kun tarvitsen? Et keneltäkään. Jos tarvitset, voit ottaa niistä rahoista, jotka sinulle annon syntymäpäivänäsi talletettavaksi. Ne ovat jo ammoin menneet. Millä olisin ostanut vaatteet, kengät, kaikki? Sinä sanoit saaneesi ne äidiltä. Ja sinä uskoit. Sinä siis valehtelit. Tietysti valehtelin. Varastit? Varastin. Keneltä varastin? Itseltäni varastin. Jotta sinä saisit pysyä yhtä synnittömänä, niin piti ihan jonkun syntiä tehdä. Sinä tahdot nauttia vihastani. Sinä tahdot nähdä, miten alas voit vetää miehen. Miten toivottomaksi ja rikolliseksi sen tehdä? Minä hillitsen itseni. Anna anteeksi. Ehkä kaikki on minun syytäni. Mutta miksi et ole suoraan puhunut? En ole koskaan suoraan puhunut. Minulla ei ole ollut varaa siihen. Etkö koskaan? En. Ja tämä naisten asema on se, että pitää naittaa itsensä ja toimeentuloa.
ja jo häpeätä peittelläkseen. Sitä yrittää esittää rakastunutta niin kauan. Ja yrittää yhä. Sinä näyttelit vaan. Mikä syys on totta, mikä valhetta? Tiedätkö sinä, mitä minulle maksaa tämä kieltäymys, tämä teeskentely? Kun tietäisit, miltä näytät. Näytän siltä, miltä jokainen alennettu ihminen. Miten syvälle sinä olet vajellut erehdykseesi? Ota toinen. Ota sellainen, joka ei ole vajonnut yhtä syvälle. Mitä? Ota toinen. Ota uusi ihminen. Ja anna minulle ero. En koskaan. Mikä loihtii tämän vihan välillemme? Raha. En ole kyennyt tarjoamaan sinulle sitä elämää, jota kaipaat. Kenties on minussa syy. Sinä olet ihminen, omanlaisesi. Sellaisena minä rakastan sinua. En laske sinua luotani. Sinua en minä luotani laske. Et tahdokkaan luotasi pois, jos lupaat järkevästi ajatella. Minä koetan. Keinotella rahoja. Lupaan tehdä työtä niin, että saa sinulle rahoja riittävästi, ylikin. Hyvä. Mitä tarkoitat? Sitä, mitä sanon. Sitä, ettemme puhu siitä enää. Sinulla on kiire. Jouduhan. Minä rakastan sinua. Olet kuitenkin vain lapsi, joka ei elämästä mitään tiedä. Ehkä olen. Joudu. Sano minulle hyvä sana. Myöhästyt. Minä myöhästyn mitä siitä sano. Te lapsellista. Voi sinua, rakas ystävä. Miten sinä sanot sen? Hyvästi. Hyvästi. Oletpa sinä hieno. Miten ihana leninki. Tiedän kaikki. Hän on rakastunut sinuun. Te söitte illallista yhdessä. Näin teidät. Jos tiedät, pidät tietosi salassa. Etkö luota minuun? Olen ystäväsi. Minkälainen hän on? Rakastatko häntä? Minun käy niin säälikseni Jaakkoa. Pitäisikö minun aina olla sidottu häneen? Enkö minä saa koskaan itseäni ajatella? En ole enää nuori. Kohta elämäni on jo mennyttä. Muistatko, mitä silloin kerta puhelimme? Muistan. Raha. Raha on suloista. Suloista. Ostaa, vaihtaa, laskea sitä käsiensä lävitse. En ennen tiennyt, mikä nautinto siinä on. Uneksin ennen, että tulisi rikas mies vieraalta maalta. Ostaisi minut orjaksensa. Eläisin kullan loistissa ja vahdissa. En elämästäni välittäisi. En vapaudestani. Hän ostaisi minut. Ja minä ostaisin ihmiset orjikseni. Teettäisin heillä työtä, rikosta, vaikkea. Ja minä niin nauttisin. Nytkö
jo? Onko se hän? Luulen niin. Sua anteeksi. Lähden tietysti hyvästi. Mene köyvin kautta. Tietysti hyvästi. Sääli niin Jaakkoa. Mutta jos nyt tahdot hänet, niin saat. Sehän sopisi. Nyt sinä olet unohtanut sen moraalin. Vanha moraalivarka. Se on kumottu, eikä uutta ole vielä luotu. Kukkaron ja moraalin asiat odottavat vielä vallankumoustaan. Voi sinua. Voi. Luulin vieraksi. Näytä odottavan vieraita. Onpa kaunis leninki. Minä menen. Odota. Mitäpä kuuluu? Et tiedä, mitä olen saanut elää näinä päivinä. Maailman kaikki tuskat olen kokenut. Sinä olet vähäjärkinen. Vähäjärkinen? Minäkö? Sinä. Täysjärkinen ihminen ei toimi niin typerästi kuin sinä. Heittää nyt kadulle, vanha mies. Se ei ole hienosti. Et puhuisi noin, jos tietäisit, mitä olen kärsinyt. Jos kärsii, niin kärsii. Ja joutaakin kärsiä. Isä, sivistynyt, vanha mies. Koti on koti, ja se on ihmiskunnan perusta. Koti on koti, vaan mikä meillä on? Vieläkö sinä haaveilet rakkaudesta? Vaikka saisit 1000 elämää peräkkäin, et sellaista mistään löytäisi. Isä on hieno ja sivistynyt mies ja kaunistuksena kodille. Älä sitä rettelöi, et meidänkään tähden. Mitä lahjakin nyt sanoo, kun sinä näin rettelöit? Isä oli juuri täällä ja on ehkä vieläkin. Täälläkö hän on? No missä sitten? Tahdotkin kai, että hän jää tänne? Niin, että lahjalla olisi sitten parempi olla. Mitä aina minä joudun ottamaan muut huomioon? Kenen tähden nytkin liikun? Lasten, että teillä olisi elämä. Miten tässä käy, en tiedä. Rahan arvo on laskeutunut. Minä olen juossut kuin hullu, sijoittanut, myynyt. Sota voi loppua minä päivänä tahansa. Monilla on miljoonia. Minulla ei varmaan 200 000. Mihin sen korot riittävät? 200 000! Kun sinä minut taitoit, ei sinulla ollut 2 markkaa enempää. Lahja sinä saa taimisiin minkälaisiin hyvänsä 200 000. No rahan arvo on laskeutunut. Ei sillä ihmeellistä miestä saada. Vaikka olin eilen Axel Someron konttorissa ja hän sanoi minulle, teillä on hyvin ihastuttava tytär. Olisikohan noin vaan ilman mitään minun raha-asioita järjestänyt? Mitä arvelet? Ajattelisiko hän lahjaa? Ei, äiti. Sitä hän ei tee. Eikö se olisi mahdollista? Ei. Äiti. Mitä sinä tänne tulit? Enkä missään saisi olla. No pitäähän hänen jossain olla. Hänellä ei ole varaa syödä ulkona. Niin. Minulla ei ole rahaa ja nälkä tulee. Mitä tehdään? Opiksi se on sinulle. Opi on nyt syömättä olemaan. Hyvähän se olisi, mutta ei päähän tahdo tarttua. Nyt isä lähtee kotiin. Otat äitiä käsivarresta. Minulla on asioita ensin. Viet häntä kadulla. Äidillä on huolia. Rahahuolet painavat. Ja äiti, annapa isälle ruokaa. Kas niin, hyvästi. Hyvästi. Tässä nyt olen. Minä näen. Mitä tahdot tee? Minä näen. Mitä saan palkakseni? Mitä tahdotte? Sinut. Tarkalleen ottaen kuinka? Miten tahdot tarjota itsesi?
Haluatko rahaa? Sano kuinka paljon? 100 000, 200 000, sinä saat. Anna jos tahdot! Hyvä, että olet suora. Pidä suoruudesta. Oletko jo puhunut miehellesi? Olen. Hyvä. Olen sinun tyytyväinen. Sinun kanssasi voi asiat järjestää. Saat viedä minut kotoani. Sinä olet järkevä. Sinä olet rautainen, metallinen, kristallinen sielukasi. Kylmä ja kova, mutta selvä ja helppo. Siksi tuntuu niin hienolta olla luonasi ja rakastaa sinua. Jos nyt lähden, enkä koskaan palaa. Sinulla on vapautesi. Minusta on ihanaa saada omakseni sellainen viisas nainen, joka ei sotke elämääni sekavaksi, joka jättää minulle oman vapauteni. Se onkin sopimuksemme toinen kohta. Ymmärrän. Olen valmis. Jätätkö Jaakon? Hyvästi. Voinko tavata rouva Arusia? Hän ei ole täällä. Mutta minulle sanottiin. Voinko minä toimittaa asian? Minulla olisi. Hyvä, olkaa hyvä ja istukaa. Kiitoksia. Te tulitte kuin kutsuttu. Pyydän anteeksi. Ei mitään anteeksi pyytämistä. Istukaa rauhassa. Kiitos. Ei mitään kiittämistä. Ajattelin juuri teitä. Sehän on hauskaa. Epäilemättä. Valitettavasti. Mutta odottakaa. Ei se mitään. Minä olen järki-ihminen. Valitettavasti. Ei, odottakaa. Kun minä niin sanokseni, en pidä miehistä monista. Valitettavasti. Hyvästi. Valitettavasti juoksevat kuin hullut. Mikä heitä takaa ajaa? Ja siinä on yksi. Myöhästyi junasta. Valitettavasti. Ei siinä ole mitään valittamista. On kuin onkin. Olisit saanut mennä. Mennä vaikka 3 maan ympäri ennen kuin tuot tänne. Ei sinua täällä kuitenkaan kukaan kaipaa. Mitä? Hän on lähtenyt. Sinun kanaria lintusi. Lentänyt tiehensä. Ehditkö? Hänpä juuri. Eikö varoittanut sinua olemasta yksipuolinen? Raha on monelle tärkeämpää kuin rakkaus. Rahalla saa aina rakkautta, mutta rakkaudella huonosti rahaa. Kenen kanssa hän meni? Eikö se ole sinun saman tekevää? Meni, se riittää. Avioeroa varten se riittää. Tiedän kaikki. Minä revin hänet sydämestäni. Hän on täynnä valhetta, petosta, vilppiä. Miten ihmiskunta voi kohota, kun sen kohtalo on tuollaisten käsissä? Liioittelet! Ja mikä muu on mahdollinen kuin sota, murhat, hävitys, rikokset tässä 1000-kertaisessa valheessa, jota elämäksi sanovat? Ja mikä muu olisi sopivampi heille jumalaksi kuin raha, vaikka sen mukansa hautaan veisivät? Mitä parempaa omaa sinulla on mukanasi viedä? Minun pettymykseni ja minun häpeäni, että pääsit täältä pois. Onnelliset ne, jotka eivät ole tänne tulleet. Noinko siis puhuu mies? Olkoon miten on, mutta sinä saat ottaa nämä tulevat päivät niin kuin nykyaikainen ihminen ne ottaa. Ja jos ette voi olla yhdessä, voitte olla erillänne, epäilemättä! Mitä minä teen? Mitä sinä teet? Sen määrää Amerikka. Jos Amerikka tahtoo jatkaa sotaa, se jatkaa. Ja sinä rupeat keinotella. Keinottelet pois vaimosi, sen kanarialintus. No, en koska! Teet sen kuitenkin! Sanoit, ettei muu ole mahdollinen kuin sota. Hyvä on! Lähde sitten! Käytä luojan antamaa järkeä! Nyt ei ole tunteiden aika! Roikkaa niiden päälle vaan! Roikkaa, jos liikseen tulee! Roikkaa koko sukupolven päälle! Tämän kauppiasroskan, keinottelijaroskan, koko kirjavan ihmisroskan päälle! Roikkaa vaan! Ja tulee niitä
parempia! Tule niitä parempia ja korjaavat meidän jälkemme! Ja mitä oli tämä meidän elämämme? Hyi siivottomuutta! Siihen. Sinä olet mainio. Ei kukaan ole alkanut niin loistavasti ennen kuin sinä. Millä raivolla sinä teit työtä yötä päivää? Pelkkää tahtoa oli koko mies. Minun piti sinua salaa syöttää ja salaa juottaa. Sinä unohdit täydellisesti ympäristösi. Unohdit ruumiisi, ajan ja paikan. Sinä näit vain päämäärän. Ja usko pois, että ellen minä olisi vavisten odottanut sitä hetkeä, jolloin sopi tarjota ruokaa tai houkutella nukkumaan, niin sinusta ei olisi tullut mitään. Mutta minä ymmärsin sekä sinun sielusi että ruumiisi. Sinä olet ruvennut puhumaan liikaa. Puhut ja puhut yhä. Voin olla puhumattakin. Vai puhuiko Edith sinusta paremmin? Aina sinä tuota samaa. Se väsyttää minua. Edith ei väsyttänyt sinua. Hän oli vaihteleva. Hän osasi vaihtaa puheenaihetta ja puhetoveria. Niinpä hän onkin nyt muuttanut. Mitä sanot? Hän on jättänyt rakastajansa ja muuttanut takaisin kotiinsa. Mistä sinä tiedät? Kuulin tänään äidiltänsä. He tietysti nyt toivovat, että sinä ottaisit hänet Edithin takaisin luoksesi ja rakastaisit häntä. Kun minä olin köyhä, sinä otit minut luoksesi ja rakastit minua. Rakkaudesta ei mitään puhuttu. Sinä tulit katsomaan talouttani niin kuin itse sanoit. Sinä ja minä pyysin, että et jäisi. Etkö muista? Enkö ollut hyödyllinen sinulle? En tahdo kiitostasi. Olen saanut verrattoman olon. Yllin kyllin kaikkea sitä, mitä nainen kaipaa. Mutta sanohan, vieläkö usein ajattelet entistä vaimoasi? Tarkoitat vaimoani? Me emme ole laillisessa erossa. Häntä siis rakastat? Tahi, ketä rakastat? Tahdon tietää koko totuuden. Miten sinä voit lörpötellä? Miten sinä voit kiustaa ihmistä? Eikö todellakaan ansaitse hetken rauhaa omissa huoneissani? Etkö sinä näe, että kaipaan hiljaisuutta? Sinä olet muuttunut. Mikä minä olen? Sinä olet oikea liikemies. Nero, rikas. Olen köyhä, pelaan ikävissäni, siirtelen numeroita huvikseni yksinäisyydessäni. Ne ovat kuin kuolleet aatoksiani. Sinä olet synkkä ja sairas. Tämä aika vie terveyden. Ennen olin onnellinen. Jos tämä olisi unta, jos voisi elää vielä entisenä ja päivät vierisivät yhtä kiinnottomina ja rauhallisina. Jos ihmiset ymmärtisivät, minkälaista elämää saivat elää. Ja aurinko paisoi heille kukille, viattomille kuin kukille kesällä! Kukille! Meillä oli silloin kukkia, kun Edith läksi. Sanotko sinä, että hän on nyt tullut kotiinsa?
Niin on. Tullut kotiinsa. Minkähän tähden? Herra Aulus pyytää saada tavata. Salli minun poistua. Kernaasti. Enhän häiritse sinua. Et mitenkään. On ollut vaikeana tulla sen jälkeen, mitä tapahtui. Sillähän ei mitään taida. Ja kun sinun olosi, niin äkkiä muuttuivat toisiksi. Tulin rikkaaksi, niin kuin ei toivoi. Rikkaaksi tulit? Onko se tuottanut sinulle onnea? En ole sitä etsinyt. Mitä etsit? Nykyihminen on jo löydetty. Sota on sen paljastanut. Katso sotaa. Katso sen jälkiseurauksia. Näet, mihin ihminen pystyy. Niin kauan kun on omistamista, on sotaa. Entä jos omistaminen lakkaa? Entä jos ihminen viljelee vielä kerran rauhassa tämän maapallonsa? Kaikki kansat kuin yksi perhe. Kaikilla samat edellytykset, yhteiset päämäärät, keskinäinen ymmärtämys. Se on haave! Se ei ole haave! Se on pakko! Välttämättömyys! Eihän tällainen sairaus kuin nykyinen rahavimo on ikuisesti kestää. Hauskaa sitä syrjästä on seurata, mutta tuhot se tekee. Pois se meiltäkin äidin tempasi. Äiti on tainnut menestyä hyvin. No onhan hän menestynyt, mutta hän ajattelee sitä kokoamistansa aina. Ei hänellä ole rahaa laittaa ruokaa eikä syödä. Niin köyhäksi se raha tekee. Kunhan hän saa mielestänsä tarpeeksi koota, niin kyllähän se lopettaa. Raha jättää suuremman vapauden ja liikkumismahdollisuuden. Kunhan se on ensin saanut meidät valtoihinsa. Ei! Tuomittu on tämän sivistys. Kelpaamaton se on. Se kasvattaa vain myyjää. Myymään ihmistä! Sua anteeksi, minun on hoidettava yksi asia. Hyvää päivää. Hauska tavata. Teki sivuun mennessäni pistäytyä Jaakkoa katsomassa. Ja itse portaissa Katariinakin sattunut tulemaan tänne. Meni sivuitseni. Eikä minua nähnyt. Tuliko hän tänne? Meni suoraan Jaakon luo. Hän ei nykyään huomaa ketään. Ihmiset taitavat kiinnittää hyvin vähän hänen mieltään. Enemmän raha. Se tuottaa tyydytystä. Sittenpä hän on tainnut päästä turhista huolistaan. Hänellä ei ole nykyään aikaa sellaista. Se on päätetty! Se tulee! Sitä ei enää mikään estä! Mikä tulee? Olenko minä kenties vielä tässä? Sinäkö? Mitä sinusta enää tahi rakkaus elämästä, jos tietäisitte mikä on tulossa? Mikä on tulossa? Suuri romahdus on tulossa! Maailmanloppu! Paljon pahempi! Mikä? Rauha! Rauha! Rauha. Paljon pahempi kuin maailmalla. Moi sinua. Moi minua. Naurakaa minulle. Naurettava se on. Puhtaana tulin minä tänne maailmaan ja puhtaana lähden minä täältä. Ei penninkään paino lähtölennossa henkiäni raskauta. Ei markkakaan minun sieluni kirkkauteen varjoaa heitä. Autua sen puolesta. Autuas olen aina. Mutta onko se tarpeen? Sitä epäilen suuresti. Tarpeen se on, mutta oikeinko? Sitä minä taas epäilen. Oikeusko täällä tapahtuisi? Ei. Sain kärsiä koko elämän ikäni. Mitä kohtalo palkakseni antoi, nenälleni antoi? Oliko oikeutta siinä? Ei ollut. Sillä oikeutta ei ole missään. Ei taivaassa, ei maassa, ei oikeutta, ei järkeä koko kissan hännässä. Sinun olisi pitänyt pettää tätä huonoa maailmaa ja vetää rahat viekkaasti ajoissa pois. Sitä suunnittelinkin! Ja siksi sijoitin viimeistä kertaa koko omaisuuteni samoihin osakkeisiin. Luulin niiden äkkiä nousemaan, mutta nousivatko? Senkö silloin tekivät? Olisin tämän tiennyt, olisin ostanut taloja ja metsää. Metsä ei ystävänsä petä, vaan ei. Ei nyt metsät minulle unistakaan rahoja kasva. Ei vihannoi minulle tämä maa. Ihannoi se, kun rauha tulee. Rauha. Kuka olisi heistä uskonut, että nyt jo sotaan kyllästynyt, kun eivät kunnolla alkuunkaan päässeet. Olisi heidän synnilliseen luontoonsa ja pahoihin taipumuksiinsa nähden luullut heidän tappelevan ja perinpohjien ottelevan syövän suunsa toinen toisensa niin, ettei saapastakaan olisi jäljelle jäänyt. Onpa se rauha. Pirun koukku se on, jolla toisten
vedetään ja toisten asiat sotketaan. Siellä se on nyt minun omani, siellä koko voittoni, siellä se uitelee maailmalla. Vaan otapa Iiri hännästä kiinni. Siihen kilpajuoksuun ei ruumiini enää taivu. Toteenpa meni minun elämäni. Itkö, itkö se helpot? Mitä äiti itkee? Niiden osakkeiden tähdenkö? Ja minä kusani leostajan. Saitko? Kulta poika! Saanko omani takaisin? Kaikki saatte. Raitto jäävä tulematta. Mitä minä voin tästä, kunhan rehelliset rahani poistaa? Kaikki saatte. Siunattu asia. Ja rauha saa tulla. Siunattu rauha, kunhan ei tee vahinkoa minun omaisuudelleni. Kenelle sinä sait ne osakkeet? Niin, ketä petit? Todellakin. Olisipa huvittava kuulla. Itseäni. Minä ne ostin. Ei tämä vyyhti selvinnyt vielä. Se on selvinnyt jo. Ei sanakaan siitä enää! Rauha! Tuntuuko aurinko tulisi pitkästä aikaa näkyviin? Ja heräisimme pahasta unesta. Tiedätkö, Jaakko, että Edit on taas kotona? Kuulin sitä äsken. Saanko pyytää häntä tänne? Jos hän tahtoo. Hän on kaivannut sinua. En minä häntä puolustele. Hän on erehtynyt, mutta kukapa meistä olisi erehtymätön. Vallatkin sotivat ja taas sopivat ja uskollisuutensa vannovat. Vanno itse ensin ja sovi itse ensin! Siinähän ei ole vannomistakaan, sehän on selvä. Me alamme papan kanssa nyt uuden elämän rauhassa ja rakkaudessa. Meillä on rahoja viljellä henkeäkin ja toimia kaikessa aina noin vähän ihanteellisemmasti. Me alamme nyt sen... Idylli. Joo, vihdoin! Saako isä nyt mennä soittamaan Eiditille? Saa. Mitä sinä seisot? Mene, mene! Anna. Anna anteeksi ilkeyteni. Kai tietänät, etten kertaakaan yli valtakuntasi rajojen astunut. Minun valtakuntani oli heikossa varustuksessa. Olisit voinut hyvin sen vallata. No, mitäs minä laajimmilla alueilla? Menneitä ne jo ovat. Ei, nyt tulee kohta. Onko teillä mitään hyvää tarjota? No, meillä on toki kaikkea, mitä rahalla saa, ja sillähän saa kaikkea, mitä maailmassa on. Laitetaanko kakku? Laitetaan glaseerattu hedelmäkaakku. Siitähän enimmin pitää. Voi kyökki, rauhan valtakunta. Se on meidän naisten pelastus. Oli se kokonaan unohtaa. Edit tulee tänne. Mihin minä sitten joudun? Olethan tiennyt, että jos hän haluaa tulla, hänet vastaan otetaan. Häntä siis rakastat. En pyytänyt sinua tulemaan. Vaan minä tulin ja rakastin sinua pyytämättä. Älä ole lapsellinen! Pitäisi sinulle olla saman tekevää, asuuko vaimoni luonani vai ei. Vaan missä minä sitten asun? Sinä vuokraat itsellesi asunnon. Anna sinulle rahoja. Kiitos. Otan vastaan apusi. Saanhan kiitokseksi rakastaa sinua edes hiukan. Eihän Edit ole siitä mustasukkainen. Sellainen vapaa rakkaus. Se on kaunis. Siitä henki saa ravinnon. Se ei mitään pyydä, ei mitään vaadi. Tarvitsen sitä, tulkitsen sitä taiteessani. Elä vaan täällä tulkitsee. Sinä kyynikko. Ihailen kyynillisyyttä. Sanoitko vielä mitä? Ihailen älyä. Ja nyt lähden. Kuten sanottu, järjestän kaikki. Häiritsenkö? Ei mitenkään. Jaakko on sinua niin kovasti odottanut ja ikävöi. Mutta oi! Miten ihanat kengät sinulla on? Paljon maksoivat? 200. Miten kamalaa? Miten turhaa? Sua anteeksi, että poistun. Tulen kohta. Oliko pahasti, että tulin? Ei.
olen kaivannut sinua. Ja minä sinua. Mutta et niin kuin minä sinua. Enemmän. Sinä jätit hänet. Jätin. Se ei ollut mitään. Ja sinä hänet. Se ei ollut mitään. Niin tyhjä kuin välimme hänen kanssaan. Ei mikään väli voi olla. Hän osasi kääntää kun maailman ylösalaisi. Tahi itsekö sitä rupesin niin hullusti ajattelemaan. Miten sitä voi olla kuin noiduttu? Noiduttu. Se on hyvä sana. Sinä olet hyvä. Sano, että otat minut jälleen luoksesi. Sano, että tulet. En jätä sinua koskaan. Mutta minkälainen sinä olit ennen? Niin taipumaton ja niin itsepäinen. Mutta tulihan sinusta kuitenkin rikas. En ole niin rikas kuin luulet. Koettele minua, koettele. Minä ansaitsen sen. Kuinka sinä olet kaunistunut? Olenko? Yötä päivää sinua ajattelin. Niinkö? Haudoin kostoa. Ja muistelin, miten sinä pelkäsit köyhyyttä. Pelkään edelleenkin köyhyyttä. Tarkoitan sitä aikaa, jolloin et ollut rinnallani. Nyt emme eroa. Pidämme hyvänämme tämän sota-ajan kokemuksen. Ja sen rikkauden, minkä se meille toi. Erehdyt. Jos erehdyn, niin erehdyn. Sinä kartutat omaisuuttasi vielä, jos ei sitä mielestäsi ole kylliksi. Miksi sitä tekisin? Sinä olet leikkisä. Perheesi tähden, vaimosi tähden. Sehän on maailman järjestyskerta. Olen päättänyt alkaa alusta. Järjestän omaisuuteni niin, etten sitä käytä. Kun rakastat minua, se riittää. Elän lyhyen elämäni kuin loistavan päivän. Maailma järjestelkööt asioitansa omien unelmiensa ja halujensa mukaan. Minulla on omat unelmani ja omat haluni. Täällä nyt sitten on. Te siis sovitte. Tietysti. Sen arvasi. Tietysti. Hän rakastaa minua. Olet naurettava. Rakastaa vähät. Koska hän on tottunut omaansa, koska hän on mies. Ja mitäpä paha tämä naisen orjuudessa olo onkaan. Onpa se säännöstelty ja siitäpä vaan pitävät. Oi mikä ihana kahvin tuoksu. Niin olette kuin kutsuttu. Tulin ilmoittamaan, että ne osakkeet ovat laskeneet, tiedän. Ei se mitään. Eikö? Ei, istukaa. Minä. Tietysti olet tehnyt voitavanne. Tahtoisin. Rauhaa, niin minäkin. Mutta nyt ne sanovat, että ne mullistukset vasta alkavatkin. Ja minun puolestani kuvattakoon vaikka vanha maailma, jättäkoon joka penni vaikka alkutekijöihin. Sama se, mutta yhdessä asiassa kannatan vanhaa järjestelmää. Miehen tahden, yhden ja oman. Olla yhden toisen kanssa tai olla miehettä. Se ei kävele. Sallikaa. Odottakaa, tulen kohta asiaan. Oletteko huomannut, että toisissa perheissä nainen on kuin höyrykoneissa tai höyrykone kokonaisuudessaan ja toisissa perheissä koneen virkaa toimittaa mies? Epäilemättä. Meidän kotona, meidän laivassa, äiti on höyrykone ja isä vaan juhlalippulaivan perässä. Epäilemättä. Mutta kunhan ihmisyyden kannalta on kone ja lippu, niin sama se eteenpäin se hyristää. Eteenpäin. Sillä ei ne ennenkaan koneen ole mahdoton. Ei epäilemättä, ei. Ei epäilemättä, ei hauskaa. Te siis luotatte minuun. Epäilemättä, mutta anteeksi. Odottakaa, tulen asiaan. Rakkaus, syvemmin ottaen, on suuri erehdys. Rakkaus? Niin, tokkopa semmoista asiaa kuin rakkaus onkaan. Kun onhan se hauskaa nähdä ja kokea.
hyvää elämää, jossa kaikki tässä, että on kihloissa ja niin poispäin. Että on sulhanen ja niin poispäin, niin kanssa saa avioliiton sakramentin kokea ja niin poispäin. Tai että rakastaa tavalla, millä pystyy ja niin poispäin, vaikka kuinka vanhaisen aikaan tapaan ja niin poispäin. Epäin. Mutta kun siihen liittoon tarvitaan kaksi. Ennen kuin tulee perheen lisäys, sillä tietenkin epäilemättä liiton tarkoitus on luvun lisääminen, eli maan täyttäminen. Epäilemättä! Niin, ja kun minä, se ei ole hullunkurista. Minä pidän pienistä lapsista. Mitä pienempi, sen parempi. Jaa! Ja minä tahtoisin lapsen. Neiti tahtoisi! Ja minun piti teiltä kysymään, että olisiko teistä kovinkaan vastenmielistä ruveta minun lasteni isäksi? Ei, epäilemättä ei! Sitä odotinkin, sillä en ole ollut teistä mitenkään pahaa. Ette? Sillä minä koitan olla järkevää niin, että tulette toimeen minun kanssani. Että jos maailma ylösalas kääntyisi, katot lattioiksi ja lattiat katoiksi, niin minä pidän teistä ja pienistä lapsista, kun niin lupaan. Te miellytätte minua. Miellytänkö minä teitä? Kyllä! Olen niin onnellinen! Olen niin onnellinen, koska olen puhunut teille suoraan, te kun olette tuleva mieheni ja lasteni isä. Se on siis sitä myöten selvää, että hän on minua väärin ymmärtänyt. Ei, kuinka minä päinvastoin? Kiitos siitä! Kiitos lastenkin puolesta! Nyt saavat tulla vallankumoukset mitkä tahansa, mullistukot maailma miten tahansa. Minun osaltani se pysyy. Saanhan suudella teitä sen merkiksi. Mitä vaatia nyt? Me olemme menneet kihloihin. Onnitelkaa meitä. Kihloihin sinä? Alaikäinen. Me emme. Tietysti ette ilmoittaneet. Ei se mitään. Minä onnittelisin, vaan rakas karhu. Mielelläni annan teille palkinnoksi tyttäreni. Onnea lahjat, etet vaan sinä kosinut. Minä tietysti. Epäilemättä. Tietysti minä. Epäilemättä. Onni minulle. Ehkä olisi aavistanut, vaikka lahja sanoi teidät ensinäkevältä ottavansa. Sen minä teen, minkä minä lupaan. Selvää peliä se olla pitää. Kun siitä on niin vakavat seuraukset. Ja nyt pitäisi tehdä pyhläisjuhla. Onnen rauhanpäivä. Ihana päivä. Kun se nuori rakkauskin vielä elää tekkosyöteltään. Ja toiset kyllä sanovat, että meille rakkaus ja raha on sama, ettei ole moraalia, ei katsontatapoja. Ei katsontatapoja, ei moraalia meissä, kun ei muuta olekaan. Epäilemättä. Mitä meistä kertoo historialehdille? Sekin tapahtuma, kun jo tehtiin rauha ja sodat ja edut jätettiin nurkumatta selän taakse. Lienee tuo ollut viimeinen sota maailmassa nyt. Vielä ne soivat sodan äänet. Minä näen tämän kansan. Tämä on nyskuri kansa. Siksi jokainen sitokoon, miekan kupeilensa, nouskoon ja lyököön maahan, jos raastii epäjumalansa. Sen kultaisen vasikan. Eikö se meitä korvesta ulos johdattanut? Epäilen. Tokkopa meissä on se kukistaja. Jos ei meissä, tulevat toiset ja sen tekevät. Lapsi meidän, hän sen tekee. Epäilemättä. Epäilemättä.
Saatetaan puhua. Epäilemättä. Epäilemättä. Ai. Ei, ei, ei. Mä pakkiin. Ei, ei, ei.